Alkuun pieni, mutta tärkeä kysymys. Haluatteko, että mä teen tästä Ex and the City-jaksosta vielä sellaisen lasten version, mikä varmasti käy YouTubeen? Nimittäin jengi on sanonut, että tähän tarvitsisi lähettää joku passikuva, että tämän videon niin kuin pystyisi kattoon tai todistella YouTubelle jotain. Mä en itse tiedä, onko tää tosiaan näin, mutta jos on, niin voi luoja mä sanon. Joten pistäkää kommentteihin, että haluatteko te, että mä editoin tuota pätkää uudestaan. Oikein paljon tervetuloa taas uuden videon pariin. Ajattelin tällä kertaa pukeutua oikein tempparihenkisesti lippalakki päähän. Tosin kyllä nyt on kattila sen verran syvällä päässä, ettei meinaa rillitkään pysyä päin. Mut on mulla sentään lippalakki. Nostetaan tähän väliin muutamat kommentit. Tosta mitäs läksit meemistä tuli mieleen, että sehän oli Jemina 7. kaudella, kuka sanoi niille varatuille naisille kannattiks tulla siinä kohtaa, kun pudotti sen villan avaimen. No tää juttu pitää kyllä nyt ehdottomasti mennä tarkistamaan. Sinkku naiset oli siinä meitä venailemassa. Ah, hei, onks meidän villa avain siinä? Eiks vaan? Joo, kato, ole vaan. Kannattiks tulla? Sitten kun se Jemina oli niin hito ylimielinen, niin mua ärsyttää tommoset ylimieliset ihmiset. Ja nyt sit iltanuotiolla taidetaan miettiä sitä, että mitenkä nää sinkut oikein saattaakin liehitellä Tonia. Hirvittävän tuhmaa touhua, mutta näin ne roolit muuttuu, eiks niin? Aivan loistavaa. Ja muista heittää tää kanava tilaukseen, mikäli reality-aiheiset reagointivideot kiinnostaa sua. Se miltä kakkosvideo näyttää, nähdään nyt. Tämä on Temptation Island Suomi. Haluatteko te pistää ensimmäisen naisen jo kotiin? Kyllä tänään joku lähtee. No täällähän lähteekin kausi vauhdikkaasti liikenteeseen. Yleensä siellä on vasta pudotettu ensimmäiset sinkut joskus 2 viikon päästä. Kuka lähetetään tänään kotiin? Elisabeth. Moi, mä oon Ellu. Mult hävis kanat, mut löytyykö teiltä munat? Taas kyllä tosiaan puuttuu poilta munat. Se ei ole mahdollista. Olisiko Ellu sit ollut paha houkutus just Valterille? En mä tiedä, tuli mun huono fiilis hänestä. Tuo oli kyllä sinänsä hyvin hämärää, koska me kuitenkin nähtiin ensimmäisen iltanuotiolla, miten hyvin nää tuli toimeen. Joo, ja siis niinku kyllä tsemppaa myös. Mut ainakin puhuttu sitä, ettei ole välttämättä päässyt kaikkeenkaan niinku puhumaan kunnolla. Ettei mitään ikävää eikä henkilökohtaista sen enempää. Ei oo ollut, kaikki on tosi mukavia. Tämähän on Valtteri aivan täyttä paskapuhetta. Mutta tääkin on niin tyhmä sitten, että jos joku kokee, että okei, tää nyt on houkutus, niin ne saa itse heittää sen houkutuksensa sieltä sitten pohjassa. Ja sitten loppureissu meneekin ihan vihellelle. Yhden henkilön mielestä, niin hänellä tuli semmonen vähän jotenkin hassu olo. Semmonen yksi asia, mistä kaikki noi pojat on ollut samaa mieltä, on ollut se, että Valtteri on lyönyt nyrkkiä pöytään ja sanonut, että Ellu lähtee ja että kellään mulla ei ollut siihen mitään sanottavaa, että hän oli sanonut, että Ellu lähtee. Jos tää yleistunnelma tässä vaiheessa on jo näin nihkeä, niin mihinkä tää kausi tulee oikein päättymään? Aika monella tytöllä on täällä tämmönen, että ne ei uskalla mennä puhumaan Valtterille, koska ne ajattelee, että heti jos sä juttelet sen kanssa vähän enemmän tai te bondaatte, että sitten sut lähetään kotiin ja sen takia, että toiselle puolelle ei mene mitään. Ja ensimmäiselle pudotukselle mahdollisuus avautuu nyt. Kyllä me yhdessä tyttöjen kanssa päätettiin, että me pudotetaan tänään yksi. No meidän mielestä on tullut vähän semmosia epäasiallisia kommentteja, mitkä ei ole tehnyt meidän oloa niin kuin mukavaksi. Ja kenelle lyödään palolippu kouraan? Hän istuu siellä. Jami. Joo. Mut kaikesta tuhoilusta huolimatta eipä ollut jami-visiittikään kovin pitkä. Kaikille se ei aina nappaa, mut no sit se ei nappaa. Tytöt ei kestä totuutta. Mitä ihmeen totuutta? Ja tääkin mua jää nyt hirveesti häiritsee, että mitä epäasiallisia kommentteja siellä on sitten tullut. Miksei näet voida julkistaa? Mut onneksi Seiska pelastaa meidät taas jälleen kerran. Tämä kommentti suututti varatut naiset. Kysyi varatulta naisilta, että nyt kun ollaan temppareissa, on todella todennäköistä, että joku täällä tulee mokaamaan. Miten olette varautuneita siihen? Mies muistelee. Se oli sitten heille liikaa, ja he halusivat lähettää minut kotiin, Jami toteaa. Tosi mua kyllä itteeni hirveesti harmittaa, että minkä takia ei voida tuoda näitä asioita tässä ohjelmassa esille, vaan sen sijaan meidän pitää turvautua sitten kaikki tiedonjanoset näihin hito-iltapäivälehtiin. Voiko näihinkään nyt sitten ihan täysin luottaa, missä menee totuus jossain välimaastossa, mutta tällainen selitys tähän väliin. Mikä muuten sai sut ja Julian hakkeen tähän? No tässä on semmoinen, jota mä en edes tiedä.
Tämäkin on niin jännä, kun kaikki muka leikkimielisesti tässä mukana. Ei tiedä mihin lähtee, ei kiinnosta edes lähtee, mutta silti on tullut tänne. Eetu tuossa ei oikein osannut sanoa vastausta silleen, että miksi te tänne haitte tai miksi sä hait tänne. Jos ei Eetu sitä tiedä, niin mä haluan tietää. No se oli aluksi ihan oikeasti vitsillä. Mun kaveri heitti mulle, että haet temppareihin tai haetaan yhdessä temppareihin. Ja mä laitoin hakemuksen. Mutta sun kaveri ei ja nyt se nauraa kotisohvalla räkäisesti. Nyt on bileiden vuoro sitten. Niin. Mulle tää bileiden teema oli niinku semmonen, että mä olin jo ihan innoissani tässä, ootin koko päivän. Et muitten jätkien panos on nyt kyllä tosi huono. Et oon vähän pettynyt siihen. Kenet sä koet, että täällä on? No, mut jos sun olisi pakko valita joku. No ei ole. Jos on pakko joku valita. Jos sä jät tänne uhka, niin ei sitä tarvitse keksiä semmoista. No tossa kun pelattiin ihan vaan perustotutta ja tehtävä, niin poja aika kovaa ilmoittivat, että paskapeli, että ei osallistuta, kun tässä tehdään semmoista, että ketä on kiinnostavin ihminen. Mä en oikein ymmärrä, että minkä takia täällä Tonilla on niin kova tarve käskeä muita. Näyttäis ite mallia sitten ja meni ite siellä ja kertois sitten näitä juttuja. Me sovittiin, että pelit on ok, joten... Meillä oli eka iltana helvetin hauskaa, mutta nyt sä oot tommonen vähän vetäytynyt. Ei maistu oikein, mutta ja kyllä nyt ikävä painaa. Eetu ja Jani sentään yrittää. Mut hetkinen, Toni, eikö sun pitänyt olla vaan positiivinen ja unohtaa kaikki negatiiviset jutut ja ajatukset? Ja mitä tää niinku oikein on? Mä oon ihan semmoista ylemaattista negatiivisuutta, että kun löytää joka asiasta jotain huonoa sanottavaa. No mutta eipä se nyt hirveen vahvasti Tonillakaan mene. Mitä jos vaan keskittyy sitten siihen omaan suhteeseensa? No totta kai mä mietin Jemina. Oh. Onko Toni sitten kiinnostunut Valtterista, kun niin kovasti kiinnostaa sen asiat? Mä en oo nähnyt Toni hetken hymyilevänkään, että mut tulti kysyä, että onks mä niinku, mikä mulla on, että mä oon niinku pitänyt hauskaa. Että kyllä mä niinku sanon jätkillekin, että musta tuntuu, että Toni ajattelee enemmän minua kuin hänen mimmiinsä tuolla, että mitä mistä tämä johtuu. Taitaa Toni haluta vaan tässä itse esittää jotain kovaa jätkää näille sinkkumimmeille. Ja hauskaa, muistetaan se. Koska Toni on naisten mies. Niin, just niin. Se oli kyllä ja tosi hauska. Vaikka mä oon tämmönen iloinen ja rempseä, niin en mäkään aina jaksa sanoa, että mä veikkaan, että mä kyllä jossain kohtaa sanoin, että nyt on jätkät semmonen juttu, että haistakaa paskaa, jos te ette nyt oikeesti jaksa täällä mitään tehdä, niin painukaa vittuun täältä. The next morning. Onko nyt Toni ihan varma? Mut kyllä se nyt on kuitenkin selvä, että jotain tässä kuitenkin nousee päähän tämän kaiken huomion myötä. Mutta mä haluaisin kyllä nähdä, kun tää tilanne sitten tapahtuu. Kyllä, tollasella ärhentelyllä varmasti ainakin vallotetaan sinkkunaisten sydämet. Anna mennä vaan. Asia pihvi. Mä en tiedä, että voisiko toi kaikki olla niinku semmoista vähän niinku jotain epävarmuutta, mitä se peittelee niiden kaikkien kalliitten vaatteiden taakse ja pitää semmoista suojamuuria niinku sen egon kanssa, että hänellä on kaikki hyviä, ne on tyylikäs pari ja sillä on vitusti merkkivaatteita. Onko all Gucci? Oh, vitu hyvä, mulla on vähän nälkä nyt. Ja sieltä saadaan taas kylmä viileätä tekstiä, että selvästikö nyt ei ole luksusbrändit päässyt vallottaa sinkkunaisten sydämiä. Harmi. No, mutta ei siitä kato kannata välittää kuin kaikki. Nyt ei ymmärrä hyvän päälle vai mitä, Valtteri? Heitäpä Jani taas vaikka joku muutamat tanssimuuvit oikein. Ei lähe. Kyllä se lähtee, kun annat mennä vaan. Vittu se lähtee. Mä dikkaan kanssa tanssii. Niin hetkinen, milloin se tanssiosuus nyt alkaa? Eikö se tos nyt vaan näkynyt kyllä? Siirillä on... Ihan vitu runsas. Vittu, te ootte tyhmiä. Siis etteks te kerta kaikkiaan ymmärrä, että tommoset kommentit on aivan epäasiallisia? Niin. Tää on vaan semmonen... Kyllä mä aika varma, tiiäks, että kun nää bilet vähän niinku menee pidemmään näin, niin joo. Kyllä me ollaan tehty tuolla ylhäällä. Niin, kun täällä on 10 äijää, tiedätkö, ja sit se on sanonut, että se nussii kerran vuoteen tyyliin, tiedätkö, se ei halua mitään läheisyyttä, mitään, niin tää se näyttää siltä, tiedätkö, se haluaisi vähän enemmän kuin kerran vuoteen. Nimenomaan. Siis hyvin vittu nyt taas kyllä niinku, joo, se nyt ei kuulkaa tarkoita yhtään mitään, jos pukeutuu nyt jollain tavalla.
tai hymyilee sulle jollain tavalla. No, niinku just taas niinku tämmösiä oikein näitä persläpejä sitten kun luulee, että mä en voi käsittää, miten tää kommentointi on aivan luokatonta. Eikä oo kyllä enää yhtään ihme, että sieltä lentää sinkkumiehiä sitten kotiin tän asiattoman kommentoinnin takia. 5 äijää on heittänyt jo semmoista paskaa tulille, että mua niinku melkein pistää jo itkettämään, että mun lempiohjelmasta on tullut tämmönen paskakasojen pesäke. Kyllä niinku täytyy sanoa, että ihan sääliks käy, minkälaisessa seurassa nää naisetkin on 3 viikkoa joutunut viettämään. Ja tääkin särisee niin pahasti korvissa, kun koko aika ohjelmaformaatissa kuvaillaan ja painotetaan herrasmiehiä ja nämä herrasmiehet pitävät näistä, niinku mitä vittua? Täytyy siis nyt sanoa, että mä en kuulkaas edes löydä näille herrasmiehille niin ala-arvosta termiä, mitä nämä todellisuudessa kantais hartioillaan. Ensimmäistä kertaa kyllä mietin, että jätänkö kattomatta nyt ees koko kauden, vaikka on niinku puhutaan justiin lempiohjelmasta, mut niinku tästä niinku nousee, tiedättekö, ihan oksennus suuhun. Ja tää varsinkin, kun nää antoi ymmärtää, että oikein fenaa sitä, kun naiset on juonut itteensä niin känniin, että niin. Joo, kyllä me ollaan tehty tuolla ylhäällä. Niin, kun täällä on 10 äijää, tiedätkö, se on ei niinku, vittu, ei niinku, ei kerta kaikkiaan niinku ees täällä studiossa pysty näitä asioita niinku enää sanoa ees ääneen, että on niin järkyttävää juttua. Sanokaa nyt oikein, että ootte vielä kaiken päälle niitä miehiä, mitkä metsästää naisia baarissa, kaiken maailman saatana huumetipoilla sitten lasiin pudotellaan ja moi! Mä oon Aro. Ja mä tulin asut tänne teidän kanssa. Mä oon Aro, 23V, ja mä tuun Lahdesta. Okei, no tämähän oli ihan mukava tuulahdus. Toivottavasti nyt saatais tonnekin villalle sit vähän enemmän energiaa. Kun on juomalta kylmiä ja vesi on lämmintä, niin niin, kyllä. Ja naista vielä kuumia, niin mikä just tässä? Näin, kyllä. Voisiko paremmin mennä? Ihan vaan sen takia, koska Valtterikin meni sen bileisuimaan. No vittu todellakin. Että sitten kun toinen tekee, niin hänkin uskaltaa. Mikä fiilis tosta jäi? Hyvä. Mun Mimmi on ihan vitun kaunis. Ja mä tykkään, että niin Mimmi pitää ulkonaistaan huoleen ja se on ihan kaunis koko ajan. Tälle. Tykätään näyttää niin hyvältä toisillemme. Jotenkin kans alkaa tuntua vähän, että ollaan nyt saatu Valtterista ja Viivistä kaikki irti, mitä me ollaan pystytty. Nämä ulkoiset jutut on nyt kuultu aika moneen kertaan, eikä siinä oikeastaan saada siihen niin enää mitään uutta. Oikein muiden miehet oli just silleen, että on parasta koko maailmassa ja on mun elämän aina. Sitten Tonilta tulee, no, mä vahdin koiraa, kun Jemina ryyppää ja Jemina on mustasukkainen. Ja aika paskan maujatti mies hänen videossaan. Esitteli hänet Temptation Island Jeminana, kun hän on ollut sinkkuna aikaisemmin. Ja onko totuus tosiaan se, että joka viikonloppu? No sanotaanko niin vaikka näin, että lähes joka viikonloppu. No mutta onko tällä kaasilla nyt yhtään mitään merkitystä, olisi sitten asia miten päin vaan? Ryypätäänkö nyt sitten joka päivä vai ei? Tai tullaanko ryyppäämään? Eikö tämä pariskunta aloittanut temppareitten jälkeen etäsuhteen näkee kerran kuukaudessa toisiaan? Samakai se nyt sitten on, että käykö se toinen ryyppäämässä ne muut 30 päivää, kun ei muutenkaan pystyisi olla yhdessä tai näkemään toisiaan. Itse olen ainakin ottanut semmoisen elämänohjeen aika vakavasti, että ei kannata rakentaa elämää yhden ihmisen varaa, että kannattaa aina olla niin sanottu plan B. Onko sulla etu plan B? Kyllä mulla aina on villikortti takataskussa. Ja kysynpähän nyt vaan, että mikähän sekin sitten mahtaa olla. Tääkin tuntuu jotenkin niin perustempparjutulta. Ne sanat satuttaa, mitä Toni sanoo. Kuinka monella kaudella me ollaan aina saatu justiin kuulla tätä, että ei kannata pistää kaikkia munia samaan koriin ja puhelinsoiton päässä on tossa niinku toinen ja puhelinluettelo on täynnä niinku kaikkia nimiä tosta noin vaan. Ja oli sitten tuolla niinku ihan ketkä tahansa, niin kuitenkin aina samat jutut saadaan kuulla joka kaudella. Nyt on hankala sanoa, että voisinko ihastua Siniin, mutta hän on kyllä semmonen mun naismakuani kyllä, mutta kyllä mä sanoisin, että tällä hetkellä ainakin Jemina vie voiton tästä kamppailusta. Ja tätäkään mä en oikein ymmärrä, että miten Toni kuulostaakin jokaisessa lauseessa aina siltä, kun se olisi vaihtamassa Jeminan ihan minä hetkenä hyvänsä. Ainakin tällä hetkellä Jemina vie voiton. Eikö se pitäisi olla itsestäänselvyys, sä tunnet noin muijat maksimissaan 3 viikkoa? Mies samaan hengenvetoon sanoi, että hän vihaa negatiivisuutta, mutta toi oli melkein alusta loppuun pelkkää valittamista. Niin. Joo, Siiri, kyllä mä aika varma, tiedätkö, että kun nämä bileet vähän niin menee pidemmälle näin,
Niin. Joo. Kyllä me ollaan tehty tuolla ylhäällä. Niin. Ja sit kun tää on... Korona tulee kättukalla. Se näyttää siltä, että se olisi vähän enemmän kuin kerran vuoteen. Onks kavereiden kanssa ton tyyppinen tekeminen ihan ok? On. Ja Jania ei sitten muka kiinnosta tää juttu ollenkaan. Onks se sulle ihan ok, että tilanne on näin? On se mulle ok. Tämäkin on naurettavaa, kun ennen tänne temppareihin tuloa kaikki on niin selkeetä. On ne omat mielipiteet ja muut. Sitten kun tullaan tänne, niin hyväksytään kaikki. Kaikki katsotaan mukaan sormien läpi, missään ei olekaan sit mitään ongelmaa. Mä en niin kuin ymmärrä, että minkä takia noi ei uskalla olla sitten rehellisiä ja sitä mieltä tuolla, mitä ne oikeesti on. Joku voisi tässä kohtaa sanoa, että tuu pois sieltä tossualta. Me saatiinkin uusi asukas tänne. Uusi sinkku. Oli todella, todella ihana. Piristää kyllä, musta tuntuu, että piristää koko porukkaa. Miltä Jani näytti? Hyvältä. Olihan se nyt komea. Oli komea mies, kyllä. Näytti kello. Hieno paita. Oliko merkki kello? En tiedä. Noin niin nopea pätkät. Ai että Kuronenkin siellä pääsee vähän vittuilleen ehkä jopa. On se vaan päällikkö. Muista. Ketä sä panisit täällä? Vähän vitu helppo. Rehellinen vastaus. On vittu jemellä. Tässä päivän juoru, että Juliahan on kyllä ihan kiimassa tuohon Kristianiin. Tiedät, että se meni aivan vitu lukkoon. Joo, se meni ihan lukkoon, kun sä sanoisin tehtävästeeksi toisen. Se oli kyllä aika paasi. Joo, se oli sille tälleen. Niinpä olisiko ne voinut mennä kenties lukkoon siitä, kun te puhutte tuolla tollasia ja heti kun näette, niin mietitte kuka panee ja ketä ja miten. Mitä vittua, te ootte oikeesti ihan saatana sikoja. Vittu, mua vituttaa oikees nähdä teidän naamat ja vittu jutut. Mä en käsitä, että miten tommoset tyypit tees saa olla tuolla, kun ei mitään muuta puhu kuin naisille vaan, että kuka panee ja miten ja milloin ja miten. Meikä ketään kiinnosta tää vai hä? Tällaista paskaa suolatte ulos teidän ohjelmassa. Niin. Ihan oikeesti meni. Ihan, sit se oli koko ajan. Että kun vetää Eetun naamakin jo semmoseen solomuun, kun kuuntelee mitä juttuja nää herrasmiehet täällä sitten niitten daameille puhuu. Ja mitä ne oikein aattelee niitten naisista. Tää jakso loppu nyt. Mitä sä Toni äsken tosta videosta olit mieltä? Sä ainakin siinä alkuun vähän pyörittelit päätä. Joo, mä lähinnä noitten jätkien kommentteja, kun oli kyllä aika... Sanotaanko, puu tosi huonoa sävyä meidän mun mimmeistä, lähinnä tällä hetkellä Siiristä. Mikä fiilis Eetu sulle tuli? Kyllä sit vähän jäi semmonen paskamaku suuhun, että mihin sävyy he siellä puhuu, että panemaan sun muuta.